Niin. No nyt alkaa pikkuhiljaa hipasen. Vähän ylemmäs. Eikö tää oikeesti... Nyt osuu. Eikö tää oikeesti tästä nyt osuu? Et. No nyt osu. Nyt! Noniin! No! Jaa! Ei, niin. Et meillä on. Et vaan osunut. Mä vaan pelkäsin sitä, että ei saatana kun sä ei tee mitään. Oi vittu ikävä hei. Tästä mä nautin. Tosi mulla on polttainen liikkeellä. Oi. Mulla meni tuo keltaiseksi, meni tuo mun oikee landing. No en mä enää ala leikkimään, kun on näin lähellä. Liikkasit miten paljon? Liikkasit miten kovasti? Vähäs. Oi vitu, nyt on tämmönen mahtava UFO. Oisko tää P39? Jep. Siellä Sassi 1 Spitfiren kanssa leikkii. Tulees tänne, Arrowfire. Et uskalla. Sassi, oot sä hengissä? Oo, mä täällä hengissä. Niin kun hiljaa. No kun mä keskityn tähän näin. Te leikitte siellä jossain maa-ajassa, niin miksi mä teille puhuisin? Ei me maa-ajassa leikitä. Hei se Samus on mun nyt. Jos tää kääntys. Oi vittu, tää kääntyy aivan saatana hyvin nyt. Saatana sukaa käänny. Ei, läpi helvettiin. Saakeli, kun sä et multa onnistunut ampua noita landing gearia. Jep, Sä oot vaan keltaiseksi tuo oikein. sori. Vähän isompi kenttä pitäis olla ehkä. Siis kenttä, että mä nyt... Eikö mä en oo koskaan ennen ampunut kentäkään näin? Vähän tänään. 20 ei teitä tarpeeksi vahinkoa. Vitsi Tämä tää oikeesti... Mulla tää ei käynyt oikeesti yhtään. Älä on se kun 20 milliset kolisee. Oi nyt tuli joku toinen ikkone tänne. Joka ampui kyllä ihan hutiin. Osuikin siihen. Joo! Se tulee se XP555. X50. Vitsi miten huono ampuja oikeesti. Joo, lähdetään turnpikettamaan sukille. Loistava ajatus. Ei tää kääntyy! Ei vitsi kun mun oisin just saanut sen Don't fuck with the Stuka will fuck with you. Ei saada spitti ylhäällä helvetti nyt. Tuuhan spitti tänne, niin me tapetaan sitä. Tule spitti, sä haluat kuitenkin. No, voi paska, se ei halunnutkaan. Wellingtoni. Velje! Ei, mulla loppu polttoaineliikkikin, mut. No yes. Voi paska. Nyt loppu bensa vai? Ei, mulla on Ei, vielä Wellingtoni 13 putos. minuuttia. Wellingtoni putos. Spitti! Tuus tänne! Hei, tuhotas nuo landingcraftit tästä. Missä? Häs.
Oi vittu, tää on kyllä niin parasta, kun se on ne tässä lännikkiä. Kuinka hyvin se yhtit kääntyy? Aivan saatana. Ja mun kone on ihan paska. Pitää mennä kentälle. Multa puuttuu toi vaakapääsi. Vakaavi, ai saatana. Mä vissiin menen vielä vähän nopeampaakin. Se puuttuu kokonaan, se on lähtenyt viehäti. Jumalauta. Me täällä Juhon kanssa leikitään, kun Samuli on kuseissa siellä. En mä enää oo kusessa. Kaveri tuli auttaa. Kuitenkin mä pitkän aikaa mä toistelin Joo. kahta spittiä vastaan. Juu. Vittu ne tuli niinku suunnilleen samasta tasosta missä mäkin olin. En saanut oikein semmoista hyvää etua. Mä melkein sain osuttua siihen toiseen. Loistavaa, jos lähdetään spittiä vastaan törpaittamaan. Vittiin siinä ihan alussa, että Mm. ehtii vissiin vielä hyvin tohon ja toiselle. Älä Hyvä. helvetin Juho viiti ihan oikeesti. Spiitti! Tuus tänne! Ei se sun ai! Ei se on mun, tää on mun spitti. Tää on mun spitti. Tää on mun lelle, tää on mun. Mä en näe sun nimeä siinä. Kato tonne. Kato tonne pakka. Minu! Ei minu! Joo, saarana. Nyt suutuin. Oli mun spitti, helvetti. Tuu tänne sieltä. Oletko Tänne sä sieltä. Älä et saatana oikeesti oo. Älä et ihan oikeesti. En. Se oli mun spitti. 4 helvetin pudotusta jo. Voi vitsi, jos oikeesti Ace of Dane ois Stukalla. Joo, ei ne spidit mua perkelessä. Missäkään se vikakone nyt on? Pitäisikö heittää blind huntin? Heitä Blind Huntti. Älä heitä kotsina maassa. Kun meillä on täällä tuo Ekellakin noin yksi oma. Täällä on sanan länninkrafti. Fight Oi. me brah. Ai helvetti, kun sä et oikeesti saanut multa näitä lännikkiä. Mä oisin ollut kokeillut tota. Hei Sassi, tuppa tänne. Niin mitä? Kokeilepa ampua multa nää lännikkirit pois. Mä tarkkus ammutaan sullekin. Ammu vaikka KK-la jos. Haittaako jos jotain muutakin ehtoa? Se ampuu mua fuel tankkiin. Kunhan nyt et siipeisen tarvi irti tai moottoria ihan. Kaikki muu kelpaa. Mennäpä pois noitten. No minkä tekes? No niin. Mä en halua mennä noitten taistelulävöön luokse. Ui saat. Juu. Tuu vähän lähemmäs. Juu. Mä vähän hidasti vauhtia, mulla nyt on 300 kilsa tunnissa menee. Nyt asu. Katsotaan mihinkä saa oikein. No niin, nyt on molemmat lännikirjat on keltaisena. No niin. Noin. Melkein Samuli pitäis tulla nauttaa meitä länninkieltä.
Laita vähän hidastuu. Vähän vahtia. No niin, nyt molemmat taas. Noin! No, ei nyt meni rengas vaan saakeli. No nyt vielä pääsi oikeeseen, se on ihan orassi. Kokeile niillä 20 Kai talo Spitfire. Ei vitsi, kun sä ammuit vaan renkaatkin. Ei kun lähti ne. Yes. Tuus No tänne, niin. talo Spitfire. Come No here, niin. Onks niin hyvä? come here. Kiitos Sassi. Nyt lähdetään kääntämään. No niin. Mikko kääntyy hyvin. Nyt kääntyy. Yes. Toi pitäis ajatella konetykillä joskus. Niin se olisi nopeampaa. Viisaiselta vitsi, jos sillä ampuu siipeen vahingossa. Ja toisaalta siinä äijähtävät, niin siivet ottaa vähemmän joka tapauksessa vahingossa. Vitsi, Spiitti! Tuus tänne! Juho aattele, landing gearit pois ja asennetut 20 millis. Saatana, siinä olisi kyllä uusi tukkas. No voi helvetti. No niin, 5. tappo tuli. Ei siinä tee vittu. GG! Nyt vähän tästä onneammusta. Älä nyt Ei mä ammusta, kun mä ammusta yli. Tästä olisi niin vaan popu. Eikö käännytkin aika hyvin?